oikeesti. Älä nyt tuottaa kuvia minusta. Mä en tykkää. Mä vihaan. En mä anna sulle selfietä. Ihan varmaan. Et saa. Et saa. Onks sä... Mä en oo tossa olivessa muuta. No niin, miksi sä tulit sitten mun seuraani? Hei. No. Anna mulle oikeesti selfie. En mä jaksa. Miten mä pääsen susta eroon? Ihan oikeesti. Vitu Jonne. Ja Jonne. Äijä oikeesti. Mä oon muslimi. Hyvä. Onks toi sun mimmi? Hei. Hei! Neito, tuut sä tänne? Viettää aikaa. Älä mene sinne, siellä on live-video päällä. Älä mene. Mä oon työtön muuta, mutta tää on mun ansioraha. Morjesta, nyt on kaunis neito. Hyvä. Miten sä... Mä oon Lassi. Lassi, Minna. Minna. Mun laitosohjaaja. Kun mä olin laitoksessa nuori joskus, niin mulla oli samainen ohjaaja. Katso. Ton poika katteli, siis siinä oli poika mukana. Se oli vaan, älä mene sinne, älä mene sinne. Lasse, paljon kiktulot kuukaudessa? Mennään nelinumeroisissa. Mennäänkö Karin luvuilla vai sun numeroilla? Mun numerolla en aika lailla, mutta Karin numeroilla sekoitettuna niin triplat. Asutko se lähellä täällä? Sä nelakaa. Mimmin kanssa. Ai niin joo, se on nauhoittanut. Mimmu ja Mimmi. Melku ja Mimmi. Pitää kysyä. Ei varmaan voi mennä. No mä voin Oi ei. Mä kuulin. Oliko tämä Rissi? En tiedä. Eihän sitä ikinä tiedä, onko Rissi vai kato, ei kato. Kato, kun kaikki asiat on kato tiettyjä riskejä kato. Nyt mun kaveri Ursula jää ulkopuolelle. Ei se haittaa. Onko sulla kylmä? Mä oon luonnostaan aika kuuma, niin Kavi, jääkä mun jäi. Mitä? En mä tunnu. Se on semmonen veska. ei ole aikaiseksi alkaa laittamaan kivoja kommentteja ja kysymyksiä. Eikä tämmösiä ihme tuhmia puheita. Pussatkaa Lassia. No, silloin me tehdään näin. Otia varma. Ei siis kerran kannata. Liina hiukset kyllä. Rahat ei mennyt vielä tilille. Kuinka? Bussilipusta ei vielä mene rahat tilille, kattokaa. Safe.